Ja nostan vielä tässä semmoisia huomioita esiin, että nämä konservatiivit vähän niin kuin astelee väärin ansoihin, tai miinakenttään siltä osin, että joku Ruben Stiller kommentoi, että joo, nyt on vähän mennyt tämä islamismi liian pitkälle. Siellä on heti hirveän, joo, kyllä nyt on järjen sanoja, joo, kyllä nyt ollaan menty liian pitkälle. Ja Stiller, joka on itse vassari juutalainen, vielä korosti, että niin, no, tästä ei tietenkään saa tehdä mitään maahanmuuttokriittisiä johtopäätöksiä. Häntä kiinnostaa vain juutalaisten asema. Niin mä en niin kuin ihmettele, että mikä saa persut ja kaikki nämä kokoomuksen ja muun tämän niin kuin kosher oikeista, niin miksi ne niin paljon pokkuroi ja ihannoi semmoista vähemmistöä, jota ei kiinnosta pätkääkään niin kuin heidän oman kansansa hyvinvointiin. Jos katsot vaikka Suomen uutisia, no mitä siellä on ollut viime, siellä on Ville Rydman käynyt jutkulemassa synagogassa, se on upea juttu, että hei, kato, siellä käy Gojimi kertomassa, kun jutkut on mahtavia. Tai sitten oli se yksi artikkeli, missä sanottiin, että joo, että Husu jakaa pahamman niistä uusnatsijohtajaa Twitterissä ja miksi tähän ei puututa. Mä ajattelin, että okei, no Husu on hyvä tyyppi. Selvästi niin Husu on meidän miehiä. Sad Husu. Se, että Suomen uutiset sanoo, että joku on pahamainen ja uusnatsijohtaja, niin onko tämä se, jolla niin kuin, käydään vasemmistoa vastaan? Tälläkö saadaan se kulttuurinen hegemonia aikaiseksi? Ei, tämä on typerää paskaa. Siis, siis oikeasti toi vie persulta, no sille, mitä mulle ihan vitus sama, mutta varmasti on paljon ihmisiä, jotka sanoo, että mitä. Tänään Jani Mäkelä kysyi, että no miten sä voit estää Venäjältä tulevien turvapaikanhakijoiden hakemaan. Siellä on se koira-aita, jonka te asensitte Sanna Marinin kanssa. Pitääkään ne siellä, tai ihan sama.